Ajankuvia esittää tänään Matti Lehden ohjaaman kertomuksen homoseksuaalisuudesta. Tämä dramatisoitu dokumenttielokuva sensuroitiin valmistumisvuonnaan 1969 yllytyspykälän uhalla. Tämä vanha satu, punahilkka ja susi. Tutkimus tehtiin kilpa-ajon hevosilla. Nyt on taistelun aika. Harava järjestelmä. Seksuaalivietti on ihmisen perusviettäjä. Vietti, joka takaa lajin jatkumisen. Tekemällä seksuaaliset toiminnat mielihyvää tuottaviksi, luonto on niin sanoksemme houkutellut ihmisen säilymään lajina. Ne mielihyvän elämykset, jotka liittyvät seksuaalisiin toimintoihin, ovat hyvin erilaatuisia, alkaen lapsen nautinnosta saada imeä peukaloaan tai leikkiä ulosteillaan, täysikasvuisen ihmisen seksuaalisesta kosketuksesta, seksuaalisista mielikuvista, itsetyydytyksestä ja yhdynnästä saamaan hyvän olon tunteeseen saakka. Aina kaikkein kauneimpaan elämykseen, ainoaan toimintaan, joka voi toistua loputtomasti tulematta ikävystyttäväksi, orgasmiin asti. Ihmisellä on seksuaaliolentona monia mahdollisuuksia tyydyttää seksuaalista tarvettaan. Useimmat ihmiset ovat ainakin pitkiä ajanjaksoja elämästään heteroseksuaalisia. He saavat sukupuolisen tyydytyksen yhdynnästä vastakkaista sukupuolta olevien henkilöiden kanssa. Näissä heteroseksuaalisissa ihmisissä on kuitenkin useita, joilla on myös homoseksuaalisia elämyksiä, jonakin elämänsä ajanjaksona useimmiten puberteetti-iässä. Kaikilla ihmisillä on homoseksuaalisia mielikuvia, siinäkin tapauksessa, että ne eivät edes tiedostu. Miksi sitten jotkut ihmiset kehittyvät seksuaalisesti erilaisiksi kuin enemmistö? Ihmisen käyttäytymistapoihin kohdistuva tutkimus ei ole vielä kyennyt antamaan mitään yksiselitteistä vastausta tähän kysymykseen. Yleisimmin hyväksytyn teorian ovat laatineet psykoanalyytikot, jotka ovat sitä mieltä, että seksuaalisesti poikkeava käyttäytyminen aiheutuu siitä, ettei ihminen ole lapsuudessaan elänyt normaaliin tapaan 3-4 ensimmäistä vuottaan. Jos tätä vaihetta ei läpikäydä normaaliin tapaan, saattaa se johtaa pysyvään seksuaaliseen poikkeavuuteen. Psykoanalyysin suuri ansio on se, että me sen avulla olemme oppineet oivaltamaan, kuinka monivivahteinen ja rikas ihmisen sukupuolielämä on. Me elämme nyt jälkiviktoriaanista aikaa, jolloin terveempi suhtautuminen seksuaalisuuteen on alkanut voittaa alaa. Me alamme yhä enenevässä määrin havaita, etteivät seksuaalisesti poikkeavat ihmiset ole kokonaan toisenlaisia kuin me itse, ja me myönnämme, että moraaliset ja juridiset tuomitsemisemme ovat paljolti aiheutuneet tietämättömyydestä. Ja ehkä myös siitä, että me normaalit, koemme seksuaalisen mielihyvämme juuri siitä, että moraalisesti järkytymme jonkun toisen poikkeavasta käyttäytymisestä, sellaisesta, josta me kenties itse olemme mielessämme haaveilleet, mutta jota emme ole koskaan uskaltaneet toteuttaa.
otsastikkaa Elkistä. On joo. Ai hitto, ei se tunkka mennä tonne. Joo. No niin, jopa syttyi. Olitko se Jöränässä? Joo, mä kävin tuolla. Vois sen kanssa? No, siinähän se meni. Ei noin kuitenkaan mitenkään ihmeellinen. No ei oikeastaan. Täällä on kylmä. Niin on. Sitten pitää mennä jonnekin lämpimään. Kyllä. Kun mulla on vähän kiire tänään, mutta Aha. olisi helvetin kiva kyllä nähdä myöhemmin, jos sulle sopii. Kyllä, se sopii. Mun numero on toi... Se on täällä. Aha. Pitäisikö se soita joskus? Joo, kiitos. Kiitos. Mihin sisko pimpittää? Mulla rupesi niin höplöttää, että mä päätin lähteä vähän ripsauttaa. No mut herrat jumala, tähän on niin kylmä, eikä se nyt ketään ole mitään trafiikkiä paikalla. Se ei tietenkään, muutama hulmia kaappisissa ja pari vanhaa hanhea kytiksessä. Muuten, ootko kuullut mitä Pekkaneille vihdoin tapahtui? En. Onks se poliisissa vai odottaaks se? Ei, mut kato kun se vaimo sai tietää, että se mieskin tykkää miehistä. Ja nyt sillä on vähän vaikeeta. Lapsilla kato 2 äitiä, you know. I do. Pitipä vanhalle rovalle sattua, herra jumala, kato mikä mies. Älä luule, ei tollaset laikkee sun tyylisiin siskoihin. Ei kai. Mä toin vähän juotamaan. Kiva. Välität sä musta yhtään? Joo, totta kai. Miksi et sä sit koskaan tee mitään? Mitä esimerkiksi? Kai sun pitäisi tietää. Vai et sä pysty?